Breviksen parissa mä oon tässä aamulla nyt tehnyt taas tuota kaarta, hionnut sitä. Hiljaa se etenee, mutta pikkuhiljaa hyvä tulee. Ainakin pyritään siihen. Nyt mä oon sitä tosta hionnut ja sit mä hion sitä vähän lisää. Ja sit mä katon vielä, että mä kittään noita paikkoja tosta ja sit taas hion. Ja katsotaan kuinka monta kertaa joutuu sitä käymään läpi. Sit se rupee pikkuhiljaa sitten hahmottumaan. Katsotaan vielä edestä. Siltä se nyt näyttää. Sit kun toi on aika lailla tehty, sit mä teen ton puskurin palan tohon kiinni ja semmosta. Mä oon sitä nyt hionnut tossa ja kittasin taas kertalleen. Nyt rupee alkaa sitten duunipäivä. Siinä olisi toi Velfire nyt sisällä ja ladataan akkuu, katsotaan onko se kondiksessa vai ei ja siinähän olisi. Ai että. Se on täysin alkuperäinen Toure Rässä Chaseri, 64 tonnia ajettu. On kyllä pirun hyvässä kunnossa. Pitää käydä tankkaa tää. No emme kyllä pitkälle päässyt. Talon toiselle seinustalle, niin tankki on ihan tyhjä. Katsotaan, onks tuolla löpö kanisterissa. Onneksi Jalle oli käynyt hakemassa. Ja matka jatkuu. Sieltä tulee Chaserille kuljetusta. Otetaan tää pihalle, niin lähtee sitten asiakkaalle päin. Siitä menee sitten kyytiin. Päätettiin tähän Mirokubeen heittää sittenkin 16 tuumaiset vanteet ja tiputettiin sitä siitä hieman alaspäin. Nyt se näyttää vähän paremmalta. Kyllä siellä on vielä varaa tulla vähän alaspäin, mutta tällä mennään. Mä lähden nyt pyörättämään tämän Ariston huoltoon, tämän huollosta Skyline 370 GT, vien sen leimalla, jotain leimalta sitten altetsaan ja tuon sen tänne talolle. Ei siinä sen ihmeempää. Mä lähden nyt vetää roundiin. Skyline noudettu. Siinä se on. Sen mä vien nyt leimalle ja leimalta otan altetsan. Siellä on altetsa. Nyt tos duunipäivä ohi. Mä meen nyt tonne Hollolaa päin, tonne Lahden lähettyvyydelle. Mä käyn Kutset Vinylsillä. Mä käyn Kutset Vinylsiltä hakee vähän teippiä, eli tosiaan SMX:ää teippiä ja Brevikseä tulee teippiä ja katsotaan sitten, että paljastaks mä ihan tällä videolla, että mikä väri tulee olemaan, mutta viimeistään silloin, kun SMX on teipattu tai mä teippaan sitä. Mut mä nyt rullailen sinne päin ja palataan sitten siellä päässä. Saavuin just tänne Hollolaa Kutset Vinylsin pihalle. Tää on makea, tää Anssi Bemari. Mä oon tästä paljon kuvia nähnyt, mut livenä en oo koskaan kyllä nähnyt tätä väriä. Näyttää hyvältä. Käydä sit kattoo sisältä, että mikä meininki. Paljastetaan toi väri nyt tässä saman tien, että mikä väri tuohon tulee. Tää on tämmönen erittäin kiiltävä Rainbow Tiffany väri. Otetaan tosta vähän lamppu esille. Tosta saa tota efektiä vähän esille. Tuossa on se mikä sulla oli siinä edellisessä. Eli tää on niinku miadompi Tiffany, mutta Tiffany pohjaltaan kumman. Joo. Eli tää on Breviksessä, toi tulis nyt SMX:ää. Ja Anssi ehotti, että me lähdettäis sekoittaa siihen vielä tollasta lisäksi. Mulla on vielä vähän auki, että miten toi tulee, toi kompo toteutuu, mutta näillä me lähdetään etenemään. Ja takaumpiot vedetään sitten tällaisella semi black violet savukalvolla. Maxim sit suunnittelee vielä siihen jotain settiä kylkeä vielä, niin katsotaan miten se lopputulos sitten tulee olemaan näiden osalta. Mutta noilla lähdetään liikkeelle. JDM, mut JDM pellin alla. Siinä
Siinä oli tosiaan RX-8 tekniikka kiinni ja nyt oli menossa leimalle päin. Perjantai aamu, jengi juhlinut vappu, en tiedä millä tavalla meikä nukkuu ja kello on nyt 5, jos sitäkään. Mä tulin teippaamaan SMX:ää, että mä saisin tänään sitä suht hyvälle mallille. Ehkä tänään myöhemmin sitten, tai huomenna, tohon E91 Bemariin BC:n alustasarjan asennusta. Katsotaan miten hyvin tätä saa mallille. Mä teen tästä timelapse-videoa, se tulee sitten jossain vaiheessa. Mä jatkan tästä nyt hommia ja palataan tässä päivän mittaan. Nyt on teipattu konepelti, lokari, ovi, kylki. Tältä puolelta vielä toi toisen oven yläpuoli pitäisi teipata ja oven kahva. Sitten jatkaa toiselle puolelle puskurit. Paljon on vielä tehtävää. Tää on tosiaan mustavalkoisena nyt. Mä en vielä paljasta ennen kuin video on tehty valmiiksi tästä teippauksesta. Kyllä te välit tiedätte, mutta miltä se näyttää nyt tuossa autokyljessä, niin katsotaan se sitten myöhemmin. Nyt otetaan toi E91 tuolta sisälle. Siihen tuli BC:n alusta ja katsotaan saadaanko me siihen moitteetta se iske. Ketty kiinni, onko siinä mitään ihmeellistä. Mä nappaan ton laatikon tosta ja otan auto sitten sisälle ja hoidetaan se alta pois. Yksi syy, miksi me vaihdetaan tähän alustasarja, varmaan kuulitte äskeiseltä pätkältä, kun ajoin sisälle, niin kuunnelkaa tätä. Hyvässä kondiksessa. Mun mielestä siellä iskelet suht loppu, mitä mä tossa kattelin, niin katsotaan vaikuttaisiko toi sarjan vaihto. Ei oo yhdessäkään japskiautossa, mulla on ollut vielä näin paljon hilpet asennettavana, mutta eikö enää kaikki paikkansa löydä. Siinä on nyt taakse isketty kiinni, eteen pitää vielä heittää alle. Toi on nyt ihan säätöpalikoilla BR-sarja tuossa korkeudessa ruuvattu suht tappialas. Mä en mitään sen ihmeempää videoa ottanut, kun mä sitä asensin. Siellä oli pultit niin ruosteessa, että mä en jaksinut oikein meni hermot noitten kanssa. Sisältä pitää verhoilu kaikki purkaa sivuilta, pääsee sinne yläpään pulttiin kiinni. Ja sit tuolta mä tein noin säätötapit tuolta läpi. Noi voi myöhemmin tosta sitten lyhentää tohon verhoilukohalle, mut ne on nyt tosta vähän pitkät. Myöhemmin kattoo näistä kondikseja. Sitten mä laitan täältä kaikki nippuu. Sitten mä menen tonne etupäähän. Tolta se näyttää nytte. Nyt on etupää alhaalla kans. Kyllä se aika alaspäin mennään. Täältä näyttää toiselta puolelta. Sitten käydään testaa ja katsotaan miltä se tuolla ulkona ajossa tuntuu. Jos mun SMX-alustan kanssa meni 1 tunti, tän auton kanssa meni melkein 5 tuntia. Kyllä mä sanoin, että nää pallonivellet oli jumissa. Mutta se on nyt tehty ja siinä on nyt BC alla. Mä oon ollut tosiaan aamu 5 täällä teippaamassa autoa sen jälkeen tätä alustaa, kuinka tuli. Penkku meni porukoille, mennään nyt hakemaan penkku. Kello illalla 8, eli on tässä muutama tunti tehty hommia. Huomenna aamulla taas 5 jatkaa teippaamista ja katsotaan mitä se sitten edistyy. En kai oikein lämmennyt, että se olisi vetänyt tästä meidän korkeasta kynnyksestä. Tää. Ei nyt siis silleen, mut siltä se nyt näyttää. Hitusen vaan raapii, mut ei pahasti. Semmi hyvän näköinen, ainakin mun mielestä. Ulkonäkö paranee aika hyvin. Ite mä otan toisen auton nytte, koska mä tuun aamulla tekee sitten Hondaa. Honda siis täällä työpaikalla, niin mä otan täältä jonkun toisen auto ja meen kanssa nyt himaa päin. Mutta mä veikkaan, että tää video oli nyt aika lailla tässä. Me palataan taas ensi videolle ja katsotaan mitä ensi setillä saadaan aikaiseksi. Kiitos kun katsoit videon, niin nähdään taas ensi kerralla. Moro!